Esports, not in the game. Koska noi edelliset pakat oli niin täydellisen loistavia, niin jatketaan. Jatketaan. Teuvo Teräväinen, Mikael Backlund, Nikola Hensley ja Verheegi. Nice start. Kierros numero dos, Clayton Keller, Mark Scheifele, jopa 83, Jokiharju ja Erin Ambrose. Ja sitten kolmatta kierrosta, William Karlsson, Mattias Samuelsson, Braden Point jopa 84 ja Moritz Seider. Boom. Ja neljäs kierros, Elias Pettersson, Travis Konecny, Dvorak ja Evan Rodriguez. Ja sitten viimeinen kierros. Siitä aloitetaan Stamkosilla, Jack Eichel, Sara Filieresi ja sitten loppuu Miro Heiskanen. Eli mä nyt en ihan jaksa EA uskoa noihin teidän prosentteihin. Mut joo. Ihan hieman kusetuksen makuun, mutta että ei siinä. Hyvä shitti, hyvä shitti. Fuck yeah. Kirjan parissa, eli tehdään random setti tähän näin. Toinen MSP, tai siis totsi. Pusardia haetaan täältä ja 29% on sanon suomalainen, 39 veska. Joku muu MSP 10%, joku ei MSP 21%. Let's go. Anna se pusardi. No ei taida vissiin olla hirveet ongelmia nää pakkien kanssa sitten. Tällä hetkellä ei taida sit Headmanin. Ei tää nyt hirveen hyvä ollu, mut että no. Näillä mennään. Siis ihan jees, mut että mulla on pakista niinku ihan full lavi. Mutta tää menee Prongerin tilalle sitten jossain kohtaa, kun sitä ei enää laiteta 99 kortiksi. Tykkään Josista pelaajana, mutta tää kortti on aina aivan täyttä paskaa. Joo. Ihan jeps. Eli sit ois taas random totsia tarjolla ja meillä oli ennustus taas näin Twitchissä ja 29% sanoi, että on suomalainen. Veskan sanoi 5%. Joku muu MSP 11%. Joku ei MSP 55%. Let's go. Eihän me edes katsottu niitä, mitä ne muut on. Tääkin on joka vitun vuosi. Joka vitun vuosi on Foxin totsi. En mä tiedä, ei tää nyt ikinä mikään hyväkään ole, mutta no. No. Käyvää ne nyt nopsaa tossa vielä läpi ennen kuin mennään tonne. Pitäisikö mun heittää omakin veikkaus? Mun oma veikkaus on Foxi. Mä toivon, että mä en saa Foxia. Enkä toivo Veskaa, enkä Foxia Josi. Kaikki muut käy. Ei sillä, että ne mahtuisi mun joukkueeseen, mutta että mennään tekemään nyt se. Niin mä itekin vähän pelkään Foxia. Ei Foxia. Hyvä Vekuitsi, kiitos. Ei Foxia. That's what I said. Blockladder. Niinhän mä itekin veikkasin, että Foxi tulee.
Joo, 1.96 totsi lisää taas settikamaa. Fuck yeah. Fuck yeah. Olisi ollut varmaan ihan hyvät kertomat, kun olisi ollut silleen kaikki pelaajat erikseen, mutta että tota, mulla oli ihan sellainen fiilis, tai ehkä mä sitten itse tämän niin kuin pelasin tämän tilanteen, että Foxi täältä tulee, mutta että ei vittu, haistapa EA nyt pitkään vittu.